Hellurei! Seuraavaksi tulee ohjeet tämmöiseen virkattuun sienimökkiin. Ja näähän on ontoja sisältä. Eli tänne pystyy sisälle laittamaan vaikka LED-tuikun sitten, että nyt kun tulee taas pimeitä iltoja, niin ihan kivan näköisiä sitten huoneen nurkassa tai ikkunan reunalla. Ja nämä, mitä mä oon tehnyt tähän asti, niin olen virkannut, nämä on akryylilankaa, ja lankana on ollut tämmönen Shahemar Bravo, ja olen käyttänyt sitä kaksinkertaisena, ja koukku numero 4. Ja toki voit tehdä sen ihan sillä langalla ja sillä koukulla, mitä haluat. Pääasia, että siitä tulee mahdollisimman napakka. Eli mieluummin niin, että on vähän paksumpi lanka ja siihen nähden liian pieni koukku, jotta saa siitä näin tukevan, että se sitten pysyy pystyssä omin voimin ja kannattelee vielä ton lakin painon kanssa. Ja lisäksi tarvit myös vähän ohuempaa lankaa, josta sitten tehdään toi ovi sekä nämä oven sekä ikkunan ympärystöt. Nämä olen tehnyt ihan neulomalla, koska mun mielestä niistä tuli kivemman näköiset. Mulla on siinä lankana arvettaan filkkolaana ja puikkona 2 puolikas. Mutta toki niistäkin voi jokainen tehdä ihan sen näköiset, kun itse haluaa. Seuraavalla kerroksella ei enää lisätä silmukoita, mutta tehdään toi käänne tuohon, mistä pohja lähtee nousemaan seinäksi. Ja jotta siitä saa napakan, niin siitä kaikista paras tulee, kun viet ensin koukun edestä taakse ja teet sitä kautta ton silmukan. Mä koitan tehdä tämän videolle niin hitaasti, että se idea näkyy siinä. Niin silloin siitä kantista tulee semmoinen tukeva ja jämäkkä. Ja kun tän on tarkoitus seistä pystyssä tämän sienen, niin siitä pohjasta tulee semmoinen jämptin oloinen sitten. Ja pohjakantin jälkeen teet yhden kerroksen sitten ihan kaikilla, ei lisätä eikä muuta. Ja sen jälkeen tehdään 1 lisäyskerros. Eli virkataan 5 kiinteitä ja sitten tehdään lisäys. Tämän kierroksen lopussa työssä pitäisi olla 42 silmukkaa. Joo, eli nyt ollaan tehty pohjaa tai tätä seinää sen verran pitkälle, että tehdään seuraavaksi siihen ikkuna-aukot. Ja yhden ikkuna-aukon niin kun leveys on 5 silmukkaa ja korkeus on myöskin sitten 5 kerrosta. Joo, eli mä aloitan kerroksen sillä, että virkkaan nyt ensin. Ikkuna-aukonhan voi tehdä jokainen ihan minne haluaa, mutta mä teen tän näin, eli teen ensin, aloitan kerroksen, virkkaan siihen 7, otapas 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja 7. Ja sitten käännytään. Mennään takaisinpäin ja tehdään 14. Eli tämä ikkuna-aukkojen väli tällä puolella, mä oon itse laittanut oven niin kuin tähän kohtaan sitten. Tämä on tosiaankin tämä 14 tehdään tähän väliin kaiken kaikkiaan. Nyt mä unohdin laskea, eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
ja 14. Ja sitten taas käännytään. Ja todellakin 5 kerrosta. Ja nyt otetaan se ikkuna-aukon toinen puoli, eli lasketaan siitä 1, 2, 3, 4, 5. Niin siitä tosta sitten aloitetaan tekee toista puolta. Ja sitten tosiaankin virkataan tänne toiselle puolelle. Tänne tulee 18 ja käännytään ympäri ja taas 18. Niin silloin siihen jää tuo ikkuna-aukko väliin ja tehdään tännekin puolelle 5 kerrosta. Eikä, nyt siinä on sitten virkattuna 5 kerrosta tänne molemmin puolin tuonne ikkuna-aukon ympärille. Ja tässä kohtaa ennen kuin jatketaan, niin on hyvä hetki päätellä kaikki nämä langanpäät täältä, koska sitten kun sitä aletaan laittamaan kiinni, niin sen jälkeen se päättely on vähän hankalaa. Ja tässä kohtaa tehdään sitten 5 ketjusilmukkaa tuohon ikkunan yläosaan, jotta saadaan jatkettua työtä taas niin kuin suljettuna tai spiraalina, miten se virkauksessa sanotaankaan. Ja sitten taas kiinnitetään se ketju sen toiselle puolelle, virkataan pätkä seinää ja taas sitten toiselle puolelle luodaan tehdään 5 ketjusilmukkaa, jotta saadaan nuo ikkunat tehtyä. Eli näiden ikkunoiden aukkojen jälkeen virkkaat 2 täyttä kierrosta. Siellä pitäisi olla 42 silmukkaa. Eli virkkaat 2 kertaa 42 ja sitten lähdetään kaventelemaan. Ja sieltä kavennetaan 6 silmukkaa, eli 5 kiinteitä ja 1 kavennus. Eli tosiaankin 5 kiinteitä. 1, 2, 3, 4, 5. Ja mä tykkään itse tehdä näihin nämä näkymättömät kavennukset. Eli otetaan tuosta toi silmukan etureuna, ensimmäinen ja toinen ja sitten vedetään lävitse. Siihen tulee hyvän näköinen kavennus, se ei näy mihinkään. Tällä tavalla mennään tämä kierros loppuun. Eli tämän kerroksen päätteeksi sulla on siellä 36 silmukkaa. Nyt virkkaat vielä yhden kierroksen niin kuin kaikilla 36 ja sitten sen jälkeen taas kavennetaan. Eli tällä kierroksella sitten tehdään ensin 4 kiinteitä. 1, 2, 3 ja 4 ja sitten kavennus. Ja tällä tavalla mennään taas tämä kierros loppuun. Tai kerros, kumpi se nyt taas onkaan. Ja
kun olet saanut kerroksen valmiiksi, niin siellä on 30 selmukkaa kerroksella. Ja niillä 30 sitten vielä virkataan pari kerrosta. Tai niin monta kuin sä haluat. Sehän nyt vähän riippuu, että minkä kokoisen tötterön haluat tästä tehdä. Eli siinä olisi nyt se sienän kantaosa nyt sitten valmiina. Et ihan rauhassa vaan katkaiset langan ja tämän voi päätellä, koska tänne yläpäähän ei tule enää mitään ompelemista sitten. Ja sitten seuraavaksi tehdään sille lakki ja siihen mä teen sitten oman videonsa. Eli tuu seuraamaan mua. Seuraavaksi virkataankin sitten lakki tälle sienelle. Ja lakkihan on tämmönen, se on irtonainen tämmönen mollukka, jossa on sitten vähän kantaa, jotta saadaan se sitten istumaan tuohon jalkaan. Ja mä oon itse tykännyt virkata nämä aina, tai tehnyt niin, että tämä lakin alaosa on ollut vaaleampaa. Ja sitten pääliosa on toisen värinen. Mutta näähän on sitten makukysymyksiä, kukin tekee niin kuin parhaaksi katsoo. Tähän lakkiin mä ajattelin kokeilla niin, että mä laitan 2 eri väriä. Eli siinä on tuo vaalea beessi ja luonnonvalkoinen. Ihan vaan kun tekee mieli kokeilla. Ja tämäkin aloitetaan tekemällä tämä aloituslenkki, Magic Ring, taikarengas, millä nimellä se nyt sitten itse kukin tuntee. Mä en ala sitä tässä sen enempää opettamaan. Siihen löytyy sitten omat videonsa kyllä. Mutta tehdään tosiaankin 6 kiinteää silmukkaa tähän renkaaseen. Noin, se on siinä. Kiristetään. Ja lähdetään suoraan tekemään seuraavaa kerrosta. Seuraavalla kerroksella tuplataan nämä kaikki, eli tehdään 2 silmukkaa jokaiseen. Ja mä vähän nopeutan niin kuin videon näitä kohtia, missä mä vaan virkkaan, koska mä olen niin hirveän hidas virkkaamaan. Eli nyt siinä on ensimmäinen kerros tehtynä ja siinä on 12 silmukkaa. Seuraavalla kierroksella tehdään siten, että virkataan 1 kiinteä ja lisäys. Tämä tehdään 6 kertaa, jolloin kerroksen lopussa on 18. Kun tämä on niin paksu lanka ja siihen nähden pieni koukku, niin tämä on vähän tämmöistä vääntämistä. Ja seuraava kierros, nyt mä muuten laitan itselleni siihen myös merkkilangan, niin pysytään kärryllä. Seuraavalla kerroksella tehdään 2 kiinteätä ja lisäys. Ja koska tämmöisiä lisäyksiä tulee sitten 6 kertaa, niin kerroksen lopussa siellä on 24 silmukkaa. Mä laitan taas nopeutettuna tämän seuraavan kierroksen, niin ei mene hermot, kun kattelette, kun mä väännän tuskaisesti. No niin, nyt se kerros on tehty. Eli siellä on, rinkulassa on nyt, siinä on 24 silmukkaa. Tehdään vielä 1 kerros, jolla lisätään sinne 4 silmukkaa tasavälein. Koska tarkoitus on, että saadaan tuo silmukkaluku 28. Eli tässä kohtaa tehdään 5 ja lisäys, eiks niin? Jep, nyt siellä on 28 silmukkaa. Ja seuraava kerros tehdään siten, että virkataan vaan tuolta niin kuin silmukan takareunasta. Ja syynä se, että tehdään siihen tämä kohta, josta tulee toi kanta sitten tähän lakkiin. Eli virkataan takareunasta, mutta lisätään samalla taas 4 silmukkaa.
Eli tämän kerroksen jälkeen työssä on 32 silmukkaa. Mutta tosiaankin kiinteät silmukat takareunasta. Jaha, nyt kato, heti kävi niin, että tuli vain yksi lanka lävitte. Se on tässä niin kuin vähän, kun kaksinkertaisella langalla tekee, niin täytyy katsoa, että sieltä aina tulee molemmat langat koukulle. Eli 3, 4, 5, 6 ja sitten lisäys tähän kohtaan. Ja syy, miksi lisätään, on se, että me tällä tavalla saadaan tuo silmukkaluku 32, joka on sitten jaollinen 8, koska jatkossa me tehdään 8 lisäystä kerrokselle. Mutta joo, tehdään sitä loppuun. Eli nyt siellä on se 32 silmukkaa ja koska se virkattiin sieltä takareunusta, niin tämmöinen nätti koholla oleva rinkula jäi tuohon. Nämä silmukat otetaan myöhemmin käyttöön, sitten kun ollaan tämä lakki saatu muutoin valmiiksi. Eli nyt lähdetään lisäämään tähän vaan tätä kokoa. Ja se tehdään nyt tällä silmukkamäärällä siten, että tehdään 3 kiinteätä ja lisäys. 3 kiinteätä ja lisäys koko kerroksen loppuun asti. Seuraavalla mennään sitten taas 4 ja lisäys. Eli hyvin järjestelmällisesti lähdetään lisäämään sitä silmukkalukua siellä. Noin, nyt siinä on 64 silmukkaa. Kun mä oon niin paljon tehnyt näitä sieniä, niin se on ollut mun mielestä aika hyvä määrä tuohon lakin kokoon, niin sitten ei vielä tule mikään jättimäisen iso sitten. Eli nyt ei muuta kuin vaihdetaan siihen sitten se väri, jonka halusin itse lakin olevan. Ja mulla oli nyt vähän semmoista ajatusta, että jos mä tekisin siitä jotenkin tatin näköinen juttu, niin siinä on tämmöistä ihanaa ruskeata. Niin jatkan nyt sitten ruskealla langalla tästä eteenpäin. Joo, eli tästä eteenpäin tällä lakin värillä sitten tehdään muutama kerros. Mä oon tehnyt noin 5 kerrosta siihen niin kuin korkeutta siihen lakkiin, niin siitä tuli semmoinen kiva vähän niin kuin pullukan oloinen. Eli 5 kerrosta kaikilla silmukoilla, ihan normaalia kiinteitä silmukkaa. Ei lisäillä, ei vähennellä. Virkataan vaan ja nautitaan menosta. Eikä, nyt ollaan sitten virkattu täällä niin kuin 5 kerrosta tätä lakkia ja voidaan lähteä kaventelemaan. Eli tehdään ensimmäinen kavennuskerros niin, että sinne tulee 6 kiinteätä ja 1 kavennus. Sillä viisiin mennään koko kierroksen matka sitten. Elikkä 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja taas teen tämän näkymättömän kavennuksen. Mä oon jotenkin niin ihastunut niihin. Ja kavennus. Tällä tavalla tehdään tämä kierros loppuun asti. No niin, eli sieltä tuli nyt niin kuin sieltä väheni 8 silmukalla tällä kierroksella. Seuraava kerros tehdään taas kaikilla. Eli tästä eteenpäin tehdään niin, että kavennetaan joka toinen kierros. Eli seuraava virkataan kaikilla ja sitten seuraavalla taas tehdäänkin 5 kiinteätä ja 1 kavennus. Eli se silmikoitteen kavennusten väli pienenee joka kerralla. Ja sitten kun olet tehnyt tähän asti, että sulla on ollut tämmöinen kavennuskerros, että teet 4 kiinteätä ja kavennus,
Eli täällä on yhteensä 40 silmukkaa. Niin tästä eteenpäin tehdään sitten kavennukset jokaisella kerroksella. Ja tässä kohtaa on hyvä jo laittaa vähän täytettä tänne. Koska sitten kun tuo lähtee oikein kunnolla toi suuaukko tästä pienenemään, niin se ei välttämättä käy niin helposti. Ei tarvii sitä vielä hirveän tukevasti laittaa, mutta sen verran, että sitä on niin kuin siellä pohjalla. Joo, ja sitten virkataan taas niin, että tehdään 3 silmukkaa ja kavennus. Ja täytetään tämä loppuun nyt tässä ennen viimeistä. Ennen viimeistä kavennuskerrosta, niin nyt sitten tuupataan sinne niin paljon tuota täytettä, kun nyt haluaa laittaakin. Ja tämähän on niin napakasti tehty, että tuo täyttäminen ei sillä tavalla ole niin hirveän tärkeä juttu tässä kohtaa, että se kuitenkin säilyttää muotonsa, vaikka sitä ei ihan ääriä muoten täytäkään. Mutta nyt laitetaan kuitenkin vielä vähän lisää. Sitä parempi tulee, mitä vähemmän kerralla sinne laittaa. Silloin sitä pystyy niin kuin asettelemaan sinne. Ja virkkuukoukulla on niin kuin ihan hirveän hyvä tällä toisella päällä sitä tökkiä sinne ja katsoa, että se oikein niin kuin sitten pakkautuu, ettei jää liian höttöiseksi. Mä luulen, että nyt virkataan toi aukko tuosta umpeen, eli se on siinä pisteessä, että vaan virkataan niin kuin kaikki yhteen. Tää on muuten ihan mielettömän hyvä tää tämmönen vähän paksumpi ja kärjestä käyrä tylppöneula. Tää on ihan villaneula, mutta se sopii niin kuin näihin tämän tyyppisiin töihin hyvin. Ja sitten kun mä oon noita isompia, niin kuin esimerkiksi noita koirapehmoja tehnyt, niin kaikki mitä nyt, aika vähän mä teen niihin ompelua, että yleensä mä virkkaan kaikki niin kuin yhtä soittoa, mutta se vähän mitä pitää ommella, niin käytän aina tätä tämmöistä neulaa. Ja mä tykkään itse nämä tämmöiset niin kuin päätellä ja sulkea niin kuin tuon aukon tällä viisiin, että poimitaan täältä niin kuin silmukoitten ulkoreunat. Tämä muuten näyttää tässä ruudulla tämä lanka paljon punaisemmalta. Tämä on semmoinen ihana pähkinän ruskea, mutta jotenkin tuo vääristää tuota valoa nyt. Joo, eli hei, mä vedin sen sieltä silmukoista lävitte ja sitten vaan kiristetään, niin se meni nätisti umpeen. Joo, eli nyt tehdään sitten vielä tämä kanta tänne, että saadaan sitten lakki pysymään tukevasti paikallaan. Eli kun siellä alussa, siellä yhdellä kierroksella virkattiin vaan takareunoista, niin tänne jäi tämä ihana rinkulainen. Niin sinne lähdetään nyt sitten tekemään. Sieltä vaan lankaa lävitte. Noin. Ja laitetaan kiinteillä silmukoilla. Käydään nämä kaikki lävitte niin, että se koko kierros ympäri. Tää. Joo, eli nyt siinä on se ensimmäinen kerros virkattuna. Eli näitähän on täällä, tässä on kerroksella 28 silmukkaa. Ja siinä on 28 sen takia, koska sitten taas tässä jalassa, mihin se tulee, niin tässä aukossa oli 30. Niin se 28 jää sitten just ratkaisevasti pienemmäksi, että toi mahtuu nätisti menemään tuohon. Mutta tehdään tähän vielä pari kerrosta lisää. Mulla on ollut niissä yleensä just se 3 kerrosta, että siihen tulee semmoinen pikkuinen kanta. Mutta ei haittaa, vaikka sitten jos innostut tekemään vähän enemmänkin, niin pysyypähän ainakin. No niin, nyt siellä on ne
3 kerrosta tehtynä. Katkaistaan lanka ja päätellään nää, niin olisi niin kuin tämä osuus sitten näissä sienihommissa hallinnassa. Noin. Nyt meillä onkin se hauskin osuus edessä, että tehdään siihen ovet ja ikkunat ja vähän koristetta, niin se alkaa näyttäkin joltain, mutta perustukset olisi niin kuin sienimökille nyt valmiina. Tuosta älkää välittäkö, se on ihan mun merkkilanka. Mä en ole koskaan niin kuin mitään semmoisia silmukkamerkkejä käyttänyt. Mulla on aina näitä langanpätkiä täällä sitten. Alright. Mä teen sitten vielä yhden osan, jossa tehdään tää loppuun asti. Hei, seuraavaksi mä näytän, miten tehdään nämä kaaret tänne ja sitten noi ikkunan pielet. Ja nekin mä oon tosiaankin neulonut aika ohuella langalla, käyttänyt 2 puolikkaan puikkoa. Ja mä näytän nyt tässä videolla, miten mä oon niitä tehnyt. Mä teen sen vaalealla langalla, koska mulla on tummat puikot, niin ei muuten näy. Mä en nyt itsekään muista, mikä lanka tää on. Joku lanka se on. Elikkä mä teen näin, että luon 6 silmukkaa. Tietysti jos sä käytät paksumpaa lankaa ja paksumpia puikkoja, niin sitten luot vähemmän. Eli luodaan sinne 6 silmukkaa. 3, 4, 5, 6. Ja mulle tää luomiskerros menee aina niin, että mä joudun aloittamaan niin kuin nurjalta puolelta. Eikä nyt ensimmäisen kerroksen neulon nurjalta. Se vaan jotenkin lähtee aina luontevammin näin liikenteeseen. Noin. Ja sitten idea on, että tehdään vähän niin kuin, mä en oikein tiedä mikä tämän tyylin nimi on. Nyt sitä aloittaminen aina tämmöistä, ei niin kuin meinaa. Yritän tässä nyt. Yritän siis neuloa tässä 6 oikein. Ja tää näyttää siltä, että mä en olisi ikinä neulonut. Noin, nyt siinä on se ensimmäinen oikein kerros tehtynä. Ja sen sijaan, että käännettäisiin tämä työ, niin aloitetaan vaan uudelleen. Viedään puikon toiseen päähän ja tämä on tämä ensimmäinen silmukka, saattaa olla aina vähän kireä, kuten näkyy. Noin. 2. 3. 4. 5. Ja 6. Ja sitten taas ei käännetä, vaan aloitetaan alusta. Noin, ei käännetä ja aloitetaan taas alusta. Eikä tällä tavalla kun sitä tehdään, niin siitä tulee niinku semmoista tuubia. Niinku tämän näköistä. Et siellä ei niinku, tää on niinku tavallaan takapuoli tää, joka tässä on nyt. Ei se näy siellä. Joo. Ja tähänkään mulla ei ole mitään tarkkaa mittaa, että minkä pitäisi tehdään, vaan pruuvaat sitten aina välillä, että koska se on. Tää esimerkiksi on nyt tehty oviaukkoa varten. Taisin vetää sitä vähän pitkäksi, mutta sitten voi vähän sitä purkaa pois.
niin kokeilet, koska se on sopivan mittainen ja lopetat sitten. Ja että nämäkin voi ommella paikalleen. Mä oon vetässyt nämäkin vielä ihan liimalla kiinni. Ihan juuri, niin kuin tuossa aikaisemminkin sanoin, että se liima kun kovettuu sinne, niin se tuo sitten vähän tukevuutta tuohon työhön kanssa, koska edelleenkin sen on tarkoitus pysyä omin voimin pystyssä ja kannatella vielä sitten se lakin paino. No niin, nyt ollaan päästy sitten tähän pisteeseen, että meillä on tämä jalka valmiina ja lakki siihen. Niin alkaakin kaikista hauskin osuus. Eli vähän tehdään ikkunanpieliä, ovea, jotain koristetta sinne, niin saadaan ihan toisen näköinen. Aloitetaan tuosta ovesta. Mun ensimmäisessä videossa mä kerroin siitä, että täällä on nämä tietyt kohdat, kuten ovi ja sitten nämä oven ja ikkunan pielet. Niin ne mä oon tehnyt ihan neulomalla. Ja mulla on aika ohut lankaa ollut näissä, eli mä oon käyttänyt 2 puolikkaan puikkoja. Ja tämähän on tää on 2 oikein 1 nurin, sillä tavalla tehty. Eli olen luonut 13 silmukkaa puikolle. Ja sitten vaan neulonut 2 oikein 1 nurin. Niin siihen tulee vähän niin kuin tuommoista pintaa, että voisi mielikuvitusta käyttäen kuvitella, että meillä on puuovi. Yläreunassa vähän pyöristelet sitten. Mä en tähän sen ihmeellisempää ohjetta tee. Että ihan neulot siitä sen mittaisen, mitä haluat olevan. Välillä vähän pruuvaat sitä tuohon, että koska se on niin kuin sun mielestä sopivan kokoinen. Ja mä oon tykännyt näihin laittaa sitten tämmöiset koristeet. En tiedä, enkä muista. Jostain messulta on ostanut, en tiedä mihin tarkoitukseen, mutta nyt kun mulla on niitä, niin mä käytän niitä näihin. Ja mä olen laittanut sen tähän oven kiinni jo ennen kuin tää on kiinnitetty tuohon työhön. Koska nyt mä teen niin, että mä liimaan tämän oven kiinni. Ja liimaan sen ihan sen takia, koska kun siellä on se liima, niin se tuo myös vähän semmoista tukevuutta tähän, kun se kovettuu. Toki sen jälkeen sitten vielä ompelen nuo reunat siihen nätisti, mutta nyt liimataan tuo ovi tuohon paikalleen ja sitten ommellaan täältä ympäri. Hei, seuraavaksi mä näytän, miten tehdään nämä kaaret tänne ja sitten nuo ikkunan pielet. Ja nekin mä oon tosiaankin neulonut aika ohuella langalla, käyttänyt 2 puolikkaan puikkoa. Ja mä näytän nyt tässä videolla, miten mä oon niitä tehnyt. Mä teen sen vaalealla langalla, koska mulla on tummat puikot, niin ei muuten näy. Mä en nyt itsekään muista, mikä lanka tää on. Joku lanka se on. Elikkä mä teen näin, että luon 6 silmukkaa. Tietysti jos sä käytät paksumpaa lankaa ja paksumpia puikkoja, niin sitten luot vähemmän. Eli luodaan sinne 6 silmukkaa. 3, 4, 5, 6. Ja mulle tää luomiskerros menee aina niin, että mä joudun aloittamaan niin kuin nurjalta puolelta. Eikä nyt tämän ensimmäisen kerroksen neulon nurjalta. Se vaan jotenkin lähtee aina luontevammin näin liikenteeseen. Noin. Ja sitten idea on, että tehdään vähän niin kuin, mä en oikein tiedä mikä tämän tyylin nimi on. Nyt sitä aloittaminen aina tämmöistä, ei niin kuin meinaa. Yritän tässä nyt. Yritän siis neuloa tässä 6 oikein. Ja tää näyttää siltä, että mä en olisi ikinä neulonut. Noin, nyt siinä on se ensimmäinen oikein kerros tehtynä. Ja sen sijaan, että käännettäisiin tämä työ, niin aloitetaan vaan uudelleen. Viedään puikon toiseen päähän ja
Tämä on tämä ensimmäinen silmä, saattaa olla aina vähän kireä, kuten näkyy. Noin. 2. 3. 4. 5. Ja 6. Ja sitten taas ei käännetä, vaan aloitetaan alusta. Noin, ei käännetä ja aloitetaan taas alusta. Eikä tällä tavalla, kun sitä tehdään, niin siitä tulee niinku semmoista tuubia. Niinku tämän näköistä. Et siellä ei niinku, tää on niinku tavallaan takapuoli, tää joka tässä on nyt. Ei se näy siellä. Joo. Ja tähänkään mulla ei ole mitään tarkkaa mittaa, että minkä pitäisi tehdään, vaan pruuvaat sitten aina välillä, että koska se on. Tämä esimerkiksi on nyt tehty tuota oviaukkoa varten. Taisin vetää sitä vähän pitkäksi, mutta sitten voi vähän sitä purkaa pois. Niin kokeilet, koska se on sopivan mittainen ja lopetat sitten. Ja nämäkin voi ommella paikalleen. Mä oon vetässyt nämäkin vielä ihan liimalla kiinni. Ihan juuri, niin kuin tuossa aikaisemminkin sanoin, että se liima kun kovettuu sinne, niin se tuo sitten vähän tukevuutta tuohon työhön kanssa, koska edelleenkin sen on tarkoitus pysyä omin voimin pystyssä ja kannatella vielä sitten se lakin paino.